Polynomien kertolasku. Laskemme polynomien 4a-2 ja 5a+7 kertolaskun. Kertojan jokaisella termillä kerrotaan kerrottava jokainen termi. Nyt kertoja on 4a-2, eli ensin 4a:lla kerrotaan toisen polynomin jokainen termi ja sen jälkeen -2:lla kerrotaan toisen polynomin jokainen termi. Lasketaan ensin, että 4 kertaa 5 on 20 ja a kertaa a on a toiseen. Saamme 20 a toiseen. 4a kertaa 7 on +28. Sitten siirrymme kertomaan -2:lla. -2 kertaa 5a on -10a. Ja -2 kertaa 7 on -14. Voimme yhdistää samanmuotoiset termit. Täällä samanmuotoisia termejä on 28a ja -10a. Saamme siitä 18a. Polynomien tulo on 20a toiseen +18a -14.